Liikenteen turvallisuuskouluttajat Liitu puhuu ammattimaisen kuljettajakoulutuksen puolesta niin, että alan arvostus kohoaa ja liiketoiminta kehittyy. Liitto tarjoaa alan yrittäjille, yhteisöille ja ammattilaisille avoimen vaikutuskanavan, joka toimii ajanmukaisin menetelmin. Jäsenten tavoitteena on edistää liikenneturvallisuutta myönteiseen suuntaan ja kouluttaa vastuullisia kuljettajia. Koulutuksesta vastaavat ammattitaitoiset ja tervettä liiketoimintaa harjoittavat yritykset. Tarjoamme jäsenillemme tietoa, vaikutusmahdollisuuksia ja rahanarvoisia hyötyjä. Liiton kaikki toiminta on läpinäkyvää ja se on helposti lähestyttävissä. Olemme aktiivinen kehittäjä, viestiä ja kumppanuuksien toteuttaja. Teemme työtä, jotta jäsenet voivat olla ylpeitä ammatistaan. Tervetuloa vaikuttamaan!